Se on yllättävää, kuinka nopeasti se 40 vuotta on mennyt, kun sitä tästä niin taaksepäin katselee. Että varmaan jos mä olisin silloin 20-vuotiaana ajatellut, että mä oon täällä 40 vuotta, niin voisin kyllä ihmetellä, että eikö mitään elämää äijällä ole. Mutta siitä saat mikrofonin. Toimiiko, kuuluuko? Kyllähän Jukkahan tässä HRK on miehiä. 86 kesätöihin tulin. Tuoltahan mä oon Orivedeltä kotoisin ja siihen aikaan kävin kouluja tuolla Riihimäellä ja Tampereella sitten oli semmoinen tyttöystävä ja sitä kautta sitten kun hänen äitinsä oli täällä HRK:lla töissä, niin sain vinkin, että käypäs Ilkalta kysymässä kesätöitä ja sillä tiellä ollaan. Työtehtäväthän on muuttunut kyllä tosi paljon, että jos mä silloin tulin sinne kesätöihin ja sitten mä olin tiskillä ja vuokraamohoitajana ja erilaisissa välipäällikköhommissa ja nyt viimeksi tässä on noita työmaatiloja hallinnut sitä koko kokonaisuutta. Ura on ollut ihan kohtuullisen pitkä ja monitahoinen. Kyllä. Perusjuttuhan on aika samaa kuin se silloinkin oli. Totta kai työkalut ja vehkeet on muuttunut. Silloin oli paperisopimukset ja nyt on digitaaliset systeemit, mutta se itse vuokraustoiminta on aika lailla. Ei siihen sellainen tullut siihen perushommaan kauheasti muutosta. Jaa, nyt on pakko myöntää, että niitä on kyllä niin paljon tässä tullut, että en mä yhtään yksittäistä pysty sanoa. Että ehkä yksi sellainen hauskimmista on ollut, kun muistan, kun meillä oli toi Porttion pois esiintymässä täällä. Se oli ihan mieletön keikka keskellä päivää. Pojat soitti meidän korjaamolla ja kauhea meno päällä. Tykkäsin. Moro on. Mä just tässä katselin tätä nuorta kaveria täällä morjes tiskillä, että tommonen kloppipoika se minäkin varmaan olin sitten, kun mä tänne tulin joskus 40 vuotta sitten. Kyllä mä sanoisin, että mä arvostan sitä tämän talon tapaa toimia ja se perheyritys kun on, niin ne arvot. Ja sitten on tosiaan niin kuin saanut hyvin olla mukana kaikessa päätöksenteossa ja matala organisaatio on ollut, niin on voitu nopeasti päättää, mitä täällä hankitaan ja tehdään. Ja sitten on niin se kehittynyt kuitenkin sieltä tiskimiehestä nykyisiin tehtäviin, niin onhan se semmoinen kattaus tässä, ikään kuin läpileikkaus koko tästä hommasta. Olen tykännyt ja nauttinut. Kiitoksia kaikille työkavereille, asiakkaillekin. En tiedä meneekö tämä heille asti, mutta kuitenkin on ollut hienoa olla osa tätä yhteisöä.